Hyvää päivää kaikille suppajille, minä olen Jilpe kuten aina ja tervetuloa taas kerran tämän Isaac-videon pariin. Viime kerralla vedettiin siis Eevillä Creed Mode, tällä kertaa te halusitte Hardia. Joku ehdotti Assassin's Creed Modea jostain vitun syystä. Mä en tiedä mitä se edes meinaa, mutta... Joo, eli Hardi. Mitäs meidän pitää tehdä Hardin Lostilla, vaikka mitä Edenit puuttuu? Chesti. Se voisi olla siis yksi vaihtoehto. Mega 7 puuttuu joka vitun ikiseltä hahmolta. Laserukselta puuttuu vaikka mitä. Mega 7 puuttuu Aseiselilta. Samsonilta puuttuu... Darkroomi. Shawl ja Mega Shaitan. Että Evil puuttuu Hush ja Homo. Ja Blue Babylt puuttuu vaikka mitä. Juudakselta puuttuu vaikka mitä. Kaneilta puuttuu Darkroomi. Megiltä puuttuu vaikka mitä. Isaacilta puuttuu Chesti ja Darkroomi molemmat. Ja Lilithiltä puuttuu Darkroomi. Ja noin, joten arvotaan vaan sen verran herroja, että ei varmaan tule mitään muuta kuin Eve. Mikä Eve-putki meillä tänään tässä nyt taas on? Curse of the Lost. Meidän on pakko mennä Mega Seitaniin tai Hushiin, joten yeah, let's go! Katsotaan mitä homma toimii. Tää peli näkyy ja haluaa, että me vedetään Eveltä done. Tässä on vaan se, että Hushi on aikaraja. Mega Seitani pääsee vaan tuurilla, joten katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan miten homma menee, eli boss rushista ei tarvitse välittää, kun me kuitenkin päästään puolesta tunnissa sinne Mom's Heartiin asti, niin kaikki on fine. Sitten ollaan oikein, kun Eevillä ei vaan damakea, kuten näkyy, meillä on taas toi yksi, niin kuin viime videossa pelattiin jo sillä, niin tuttu näkyy tossa muuten, jos saadaan pommi, niin itse asiassa jos taas Explosive Diarya, niin ei, ja Drang Up, no se on ok. Ok. Curse of the Lost ei ole ok. Me ei nähdä mihin me mennään. Siellä on bossi. Se oli nopeasti. What the fuck? Eikö tässä on kaksi huonetta? Missä meidän item roomi? Sitä me halutaan. Ne ei oo täällä. Burning Basement meinaa sitä, että sieltä tulee luultavasti Ragman vastaan. Tai sitten se... Mikä se on se yksi musta otus, mikä teleporttailee. Ei mennä sinne vielä, mä haluan vaan nyt käydä tsekkaa meidän item roomin, jos sekin löytyisi jostain, se ei oo täällä. Tosiaan mä oon saanut yhden esineen, mikä me voitais ottaa, jos se tulee vastaan, niin me päästäis mikä saatana vastaan, mutta se helpottaa aika paljon sitä sen fightin auki saamista. Se on vaan tuurista kiinni, että saadaanko me se esine, se on kortti oikeastaan, mikä sieltä tulee. Nimeltä Geda... Mikä vittu Jail Free Card ja Envy tottakai tällä damakella. Hitain vittu tappaa. Oli joku ääni äsken, mä kuulin joku ihme ääni, olisiko se ollut Battle.netissä tai jossain. Mä en tiedä kuulitteko te sitä, kuului sellainen klik äsken. Pelissä ei tullut. Sen verran Isaacia pelannut, että sellaisia ääniä tässä ei ole. Joo, miten teillä menee? Toivottavasti menee hyvin. Toivottavasti tää viikko menee hyvin. Mulla menee hyvin. Mä sain eilen Sombralaisen Play of the Gaming, kuten näkyy se video tuli maanantaina tubeekin. Tässä vaan se orisa vetää siitä pois alta. Hyvä, kun näissä videoissa aina aukonut siitä päätä, että vitun kauan menee saada Sombralaisen Play of the Gaming ja sain se melkein heti sen videon jälkeen. Joo. Jos te olette vielä nähnyt, niin se on mun tätä aikaisempi upettu video. Missä sen sain? Mulla on tuossa autokoulu luultavasti tänään, kun tää video tulee näkyviin, tää tulee keskiviikkona. Olettaisin, että tulee keskiviikkona, jos ei tuu, niin torstaina tai niin poispäin. Olisiko täällä se nyt fucking missä se item roomi on? Meillä on mennyt varmaan 5 minuuttia kohta tässä ekas kerroksessa. Mikä ei ole hyvä merkki, tää pitää vähän speed uppaa tätä progressia. Mitä me halutaan on damage, se on se perus set. Siinä on me item roomi. Toka tulee vittu champion vihollisia. Jokaisessa huoneessa on varmaan ollut näitä vihuja. Nää on vaan näitä, mitkä on puhuneet hämiksiä. Tässä menee vaan viikko, kun ei oo damakea. Sitten spawnii vaan lisää vihon. Okei, no hyvä, että se räjähti. Hyvä, se käveli sinne suoraan itekin. Bueno. Mikäs pilleri on? Pommi, saadaan se Tinderrockin hajalle. Ei oo pilleriä vielä. Tower Glass. Viholliset menee vituiksi, jos me painan tuota nappia. Pilleri on health up. Ok. Missäs täällä on se Tinted Rock? Se oli...
Täällä. Näin. Jep. Skadeem. Gaboom. Kiitos. Bossi oli tässä. Joo. Little Horn. Tää on just tätä meinissä. Siellä on musta, jotka jatko teleporttaa. Slow down, boy. Au. Huomatteko, kuinka paljon me tehdään damakea? Voidaan ottaa tämä mega saatana runi enemmänkin kuin hussi. Me voidaan saada ehkä molemmat dan, mutta riippuu siitä, paljon me tehdään damakea. Onneksi toi voi ottaa tosta omasta pommistakin vahinkoa vastaan, jos se vaan menee sen viereen. Just noin se teleporttasi siihen, nice. HP up. Onko se tänä teema, että me saadaan taas pelkkää HP:tä, mutta ei mitään muuta. Burning Basement kakkoneen! Nyt me nähdään kartta, ei mitään kirousta tässä muutenkaan. Is bueno. Peräjäytti itse se. Haluan ton ampuvan turret flyin tosta pois. Noin. Ihanata. Nämä, kumpi teistä räjähtää ekana. Eikö näkään kumpikaan. Mä en tiedä mikä sen triggeraa, että ne räjähtää. Onko se vaan, että ne on vaan fuck it. Ja boom. Johan sieltä tulee turretteja. 5 osumaa per vitun tollaan, että se kuolee. Saatiin avain, nättiä. Saadaan käytettyä se siihen item roomiin. Liipperit pois ekana. Noin. Ai, mistä voitin damakea myös huomannut? Astuiks me johonkin vai ampuks joku? Voiko joku kuolla kohta? Kiitos. Wow. Nää. Mysterysäkki. Avain, batteri. Zavordo. Kortti on. Ei ollut se mitä me haluttiin. Judgment. Spannaa meille vaan sellasen ihme jutun tohon maahan. Se räjähti. Paljon meillä on mennyt? 6 minuuttia me ollaan tokas kerroksessa, ei hyvältä näytä. Jos päästä puolesta tunnissa sinne hashiin asti. Oho, en oo nähnyt tinderokkejakaan eikä pommeja. Luoja, kun kestää, eli kauan tappaa nää vihut. Tää on championi, totta kai se on championi, koska hardi. Tää liekki voi painu perkeleeseen. Täällä on meidän bossi, no. Tää ei vielä kimmottaa näitä. Ah, se pudotti runen. Miten olisi vaikka Petron, se on itse asiassa hyvä. Jos meillä on taas meidän item roomi, niin kaikki on fine. Mä selvitään hengissä sinne asti. Item roomi ei ole täällä. Kohta taitaa olla mun doomi. Wow. Toisaalta jos me, niin otetaan vähän damakea, niin me saadaan tää Horror of Babylon. Tää tekee vähän lämää! Kerrankin. Paljon meidän damakin olisi 3 suoraan. Ei vielä halua tässä olla periaatteessa tässä näin, mutta me saatiin hyvin se greedi vedettyä ilmankin tätä modia. Saatiinhan me se siihen loppuvaiheeseen, mutta sitten kun on elämä taas vaikeeta, mä kuolen just. Parin HP:tä. Noin. Sitten tää yksi saatana täältä vielä. Voitko tulla tänne enää ottaa sitä osumaa? Voi jumalauta. Noin. Avain. Pienet kuumotukset. Musta tuntuu, että kuollaan tässä ihan kohta. Iso huone tulossa. Tämä tehdään vähän enemmän damakea, kun se räjähti. Onneksi se ollut vieressä kiinni. Kolikko. Se vaan unohan, niin se on tullut liekin tosta näin. Näin. Item room ei vieläkään näy.
Noi perkele. Me ollaan huonoa tuuri tänään. Slot voi pudottaa luultavasti sen yhden kortin, mitä mä haluan. Mä en tiedä, haluanko mä sitä edes tässä vaiheessa vielä, koska se tarvii vasta siellä chestissä. Jos me sinne halutaan päästä. Wow, mä oikein kävelin siellä. Uusi rune, selvä. Ja se on purity. Se käy ihan helvetin hyvin mulle. Koska noi siniset sydämet ei tuhoa tota meidän Babylon juttua. Näin, ja tää varo, että nyt tästä Small Rock, miten ois? Ei, no tääkin käy. Sitten meidän itemi on Lardi. Se on HP, tästä me ei haluta, joten rerolli on Seharim, Swarm Brand. En tiedä edelläkään mitä se tekee. Ihan sama. Tsekataan me itse, oli Secret Roomitusta noin, juh, kyllä. Buenoa, saati kultaiset pommit, mikä tarkoittaa, että me voidaan käyttää pommeja loputtomasti tässä kerroksessa. Siitä ei tullut mitään, rare. Voidettiin meidän second secret roomi, plus sitten jos me nähdään muita näitä meemejä täällä näin, niin joo. Voidaan ottaa tää avain tästä talteen, samalla katsoa, jos löytyisi toi Black Marketti. No ei löydy Black Markettia. Tietenkään löydy. Tää oli Judgmentti, ei kosketa siihen, menee vaan bossiin. Monstro on ok. Nämä sen kaverit vaan pois ekana. Noin. Nyt pysy paikallaan sitten. Noniin, heti alkoi liikkua. Mä oon otettu tässä aika paljon damakea, me ei saada Devil Dealia luultavammin tähän näin. Jep. Piersi shot speed up. On jeesa, mutta vähän nopeammin. Saatais vaan enemmän noita sydämiä, niin Devil Dealitkö siis päästä eroon näistä ekstra sydämistä, mitä meillä tuolla on. Curse of the Blind tarkoittaa sitä, että me ei tiedä meidän esineitä, jos ne tulee vastaan. Tai sitten tuleekin vasta jossain vaiheessa. No hyvä, että me tehdään edes vähän enemmän damakea. Hämiksetkin lähtee helvettiin, äkä se. Noin. Täällä ei ole mitään, ei sinne tarvi mennä. Saas nää mavit vaan pois. Noin, ja What the fuck? Okei, niin se tuli kombolla. Säikähin perkele. Nämä pois. Tämä pitäisi dropata avain. Se ei dropannut avain, mutta yksikään ei dropannut mitään. Sitten tuli pilleri. Speed up. Kai se on ok. Noin. En koskekaan tohon. Ellei tuu pakko. Nothing. No mä koskin nyt siihen. Perkele. What the fuck? Mä en koskaan nyt tällaista huonetta. Liippereet. Onneksi täältä tulta. Onneksi toi meidän Sheherin tekee aika kovaa damakea näköjään. Okei, one shottaa näitä otuksia tässä. Mä tarvitsen, kun yksi kerta osuu niihin, niin tää Sheherin enkeli tuhoone. Moi pojat. Lord Bank, jos jees. Joo, tää on nyt ihan sama. Taas me löyttiin meidän bossihuone ennen sitä itemruumia. Ja miten me löydetään kaikki, just kun meidän kiire hoitaa jotain osalta, niin mun menee vitun hitaasti kaikki. Meidän speedikin putos tossa, kun toi Horror of Babylon-efekti meni pois. Not good. Siinä on meidän itemroomi, okei. Okay. No Sehari tekee itse siltä on kovaa damake. Me ei tehdä nyt se tekee meidän puolesta, mikä on hyvä. Onneksi meidän fire rate on aika kova. Voitais käydä kaupassa, jos me saadaan yksi kolikko jostain. Sitä ennen käydä katsoa kauppa. Ai niin, me ei tiedä mikä helvetti toi on. Bob's Brain, ei. Evil Eye. Tai joku mikä meillä ei ollut aikaisemmin. Tai joku uusi esine. Mikä, no, I'm fine with it.
Olisiko täällä mitään alennuksessa? Miten ois, miten ois? Siellä on spirit hearteja. HP:tä. Räätetään tämä nilkki pois tosta noin. Ei saatu mitään. Wow. Pilleri. Tietääks tuota pilleri? Ei vissiin. Yksi vitun kolikko, niin me saatais toi ostettu. Ostetaan se, koska mä en tiedä mikä se on. Se voi olla vaikka stopwatch, mitä meillä ei vielä ole. Noin. Se on the ladder. No, joo. Menkö. Menkö tän kerran. Ja se tekee, niin voidaan kävellä niinku noitten yksittäisten rotkojen yli. Olisiko tässä? Ei ole siinä! Tuhlasi pommi just. Tai just vasta jälkeenpä, ettei se voi olla siinä, koska ne ei voi olla noitten kapeitten huoneiden sivussa. Mega Mav. Hidastuhan hetkeksi. Tää fucking bullshit-versio siitä vielä. Mä vihaan tätä champion-versiota, koska... Tää on niin ennalta arvaamaton. Hyvin menee kuitenkin tähän asti. No, sinne meni sekin. No, se kuoli. Huhhuh. All stats up. Mega Mushroom on good. Saatiin HP:tkin tappii. Meillä tässä täällä niinku kääntetään HP-tilanne täysin ympäri. Äsken se oli sinisiä sydämiä ja yksi punainen. Nyt se on punaisia sydämiä, yksi sininen. Mikä ei ole hyvä juttu Eeville. Saatiin tästä damakea. Toisaalta saatiin Magic Mushroom, mikä nosti kaikkia statseja yhdellä. Se on best fucking upgrade. Me ollaan silti kolmessa. Okei. No, mä oon ok sen kanssa. Damake on silti kolme, vaikka... Saatiin... No kai se nosti sitten kahden. Mä en yhtään tiedä. I'm confused. Mä laskeeks se ton Serahir ja hieman hommahan on tohon noin. Mä osaan lausuttaa nimiä. Serahim. Niinkö se lausuta? Suojelusenkeli, eikö se sitä tarkoita? Olettaisi tarkoittaa. Sworn friend. Näin ja läjät helvettiin. Lock up. Tarvitaan silti lisää damakea, jos me halutaan hashtagin piestä tai megaseiten. Yksi challenge, mikä mulla on tuolla ollut kesken tai tekemättä, niin siinä pitäisi hakata megaseiten. Sun pitää vetää sinne niinku ilman muita, mitä esineitä, mitä sä oot niinku muuta kuin ne, millä sä aloitat. Aika hankala, vaikka siinä on mom's knife, mutta määrää sut, miten sun pitää tehdä, niin. En nää Tinted Rockia, niitä ei näkynyt yksi, kaksi itseasiassa tässä näin, kun ollaan pelattu. Huomatkaa taas, että mä en vieläkään löytänyt itemä ruumia tässä kerroksessa. Taitaa olla kohta 15 minuuttia mennyt. Mistä sen näki tosta, joo. Megaseitani on vaikea päästä, ellei me saada just sitä korttia, minkä saisit yhdestä challengesta auki. Se helpottaa aika lailla sitä sinne pääsyä. Mä en tiedä, miksi mä kävelin suoraan piikkien yli, no. Jaa. Tulehan sinne dank fucking... läjä. Wow. Oho. Eli kun nyt pitää just mennä tuohon välikköön, mistä ei pääse ampumaan. Näin, kiitos. Nikkeli. Ennen kuin nää spreijaa tän paska mun päälle. Noin, avaimia löytyy. Mikä on? Kuka on tuo itemrumi ennen kuin löytiin bossihuone? Onks tämä se rare? Kuolehan nyt. Miten ois? Moi, mä sanon, että kuole jo. Perkele, kun on taas elämä vaikeeta. Noin. Kiitos. Book of Revelations. No joo, saadaan näitä tällaisia sydämiä farmattua. Noin bossi. No mennään vaan. Pesti lensee. Mikä yllätys, koska meillä on Book of Relations. Harmi vaan, että me voidaan saada sitä Cube of Meatia nyt tässä näin. Tai niinku Bandish Girlia kasaan. Jos me oltais saatu tää aikaisemmin tää esine, niin me ois ollut Charles Chance, että me oltais saatu
full levelä joku niistä ihme jutuista, mikä puuttuu. Mulla on jo Keep Up Meet jo tehtynä, mutta tarvittais se Bandish Girlli. Perkele. Ja Keep Up Meet. Se on Orbital, joten it's fine. No seuraava kerrokseen. Deptsiin. Luultavasti jos täällä käytetään tätä ihme kirjaa, niin meille tulee vastaan toi. Mikäs sieltä tulee vastaan? Sieltä tulee vastaan Death. Ei tuu Death ku Wari. Luultavasti tulee tässä kerroksessa vastaus, mikä tätä tota Book of Revelations. Ai perkele. Se imi mua se itteensä nilkki. Apua! Vittu, se vetää range kaukaa. Pudotti jotain. Mitä tekee? Bounce back. Mä en tiedä mitä toi tekee. Kai se selvii jossain vaiheessa. Uuuu! Black market. Mitäs hyvää siellä voisi olla? Kurka taas. Poppa taas tollanen. Nyt se tarkistaa varmista sen, että tulee ainakin varmaan war. Vastaa, se on joku esine. Meillä on taas tää blindi shitti. Mikä tää esine on? Magic Fingers, en ota käyttöön. Otan mieluummin tämän. Joo. Saatiin Magic Mushroom, mikä on hyvä esine. Se on varmaan paras esine, mikä me ollaan saatu tässä näin. Nyt kun tarvitaan silti lisää läiskää. Tai näkyy, näissä huoneissa menee ihan vitun kauan. Kiitos. Eikä Tinderrockia näy. Kuollaan muutenkin kohta. Yksi osuun, niin päästään tohon Horror Babylon Stateen. Toisaalta mä halusin ottaa sen osumaan, mutta toisaalta taas en. Jos voitais vastata näitä Spirit Hearteja tai Soul Hearteja, mitä nyt onkaan, niitä sinisiä, niin sitten olisi jees. No, mene sinne sitten. Voidaan ampua täältä ihan vapaasti. Dead. Spawnas jotain. Spawnas taas jotain. Tuhotaan sen ennen kuin se elää. Oho. Tervetuloa Isaac gameplayhin. HP:tä, joo, meillä nyt Spirit Hearteja, niin miksi ei? Lisää HP. Vittu, mä luulin, että ne ei enää tuu ylös, kun tää huone on ohi. Siitä niin, vähän damakea. Miksi sanottiin kaksi Evilaita? Millä periaatteella se Evilait tulee? En valita, mutta no. DPS on ainakin kova. Poro, ite brumi. Oh, jäbä liukeni paikalta, perkeli. Could you fucking not, mate? Avain, poppataan toi. Jameson's chains, voidaan tuhota kiviä ja läjiä. Nyt ilman, että käytetään pommeja. Tuota nämäkin. Kato, rune tuli sieltä, niin runeskape. Mä voin vetää näin. Passage. En käytä tässä, koska me ollaan käytetty jo se. Se. Meidän tämä aukko. Tän ensi kerran. Ohoho, kato. Perkele. On se aamut painaa taas. Voitaisiin swingata sen. Noin. Isine. Small rock. Kiitos. Nyt meidän damage pitäisi olla aika hyvä. Miten se liukeni nyt tolleen äkäsi? Miksi se on noin fast? Ei se pitäisi olla noin nopea. Onko se toi bounce back juttu? Onko meillä joku knockback tässä? Oh. Se on toi meidän trinketti tuolla alhaalla, mikä me saatiin.
ne menee taaksepäin, kun me nyt tönitään. Kyllä, koska me saadaan sitten Angel Deal chanssia, mutta Agent Dealia, jos me ei saada sitä korttia, niin tota, saadaan se avain sinne vitun Mega Satanin varten. Kuten näkyy, niin tää bounce backkää nyt noita aika huolella. Ai, perkele, kun toi imee itsensä ihmisiä. Noin. Yeah, boy! No, there's... No, it's just... Voin ottaa tonkin. Kuole. Thank you. Mysteerypussi. Oisko tämä se? Ei oo. Justice. Kompossi on tässä. Ei ole tässä. Täällä on kauppa. No, no joo, kauppakin on fine. Saadaanko me täältä jotain? Täh. Oh no. Murkataas meidän check. Niin, olisi pitänyt arvata, että siellä on greedi. Juoksi suoraan siihen. Rip money. Voisitko saada tästä aika paljon rahaa takaisin? Tai sitten ei, kun me saadaan Steam Sale. Oh. Aaaa, se tuli toinen. Perkele, mä säikähin. No, tyyli sitten nyt tonne piikkeihin. OP. Onko veikkauks oikein? Tämä on war, mitä vastaan tullaan tappelemaan. Kyllä. Jos. Saadaan toinen Meat Boy. Wow. Tuu pois sieltä kivien takaa, pussi. No räjätä ne kivet sitten. Käy mulle. Hyväksy just liekkeihin. Räjähän nyt pois sitten hevoselta. Kiitos. Onneksi me tehdään tätä damakea nyt vähän edemään, tai nopeasti done. Näin, sit tulee Cube of Meat, jee, Devil Deals on Krampus, ei ollutkaan. Mä halusin kyllä päästä HP:stä eroon, mutta... Toivottavasti mä halusin kanssa näitä Spirit Hearteja. Voi perkele, kun oli taas hyvät diilit tulilla. Käytiin me item roomissa kyllä. Seuraava kerrokseen. Mom fight tulossa. Ma'am. Toi tarvii kaksi noita meemejä, tuntuu se. Aha. Hyvä huone taas. Thank you, game. Noin. Noit laseripellejäkin. Jos. Mä en tiedä miten mä ottanut damakea tosta, mutta ok. Pilleri on. Friends till the end on jees. Voidaan itseasiassa käyttää tämäkin, saadaanko suoraan siktolla. Aha, päästään. Voidaan skipata maan, mutta veikkaatte ei, koska me ei sitten päästä megaseita niin vastaan. Koska me ei saada polaroidia. Tai sitä. Negatiiveja. Joo. En. Se ei nosta vaan challengeja, mutta se ei nosta meidän damagea. Se ei oo samalla kuin toi. Champion beltti. Little chubby. On okei. Tekee vähän jotain läiskää kanssa. Meillä on Steam Sale. Me voidaan ottaa Humblin panle tosta mukaan. Mosti vahingossa sen HP. Se ei ollut tarkoitus. Missä nimestä tää toi mukaan Hierofrant. Hierofart. Joo, tota noin. Machine. Sitten lähdetään settiin mam. Mum. I swear on me mum. En näe tinnitrokkeja. Noin. Ainakin homma nopeutuu vähän sen nytte.
Meillä ei liikaa 100 korttia, mutta meillä on chanssi saada se vielä, joten no worries, no worries. Ja Hashiin on aika 3 minuuttia. Veikkaa, että se on rip dream. En tiedä, jos me vaan saadaan vitulliset speedrunit vedettyä tuossa bombissa, niin eihän siinä muuta mitään. Siinä on sellainen, Gabi's head. No, okei. Okay. Ollaan 1/3 Gabi. Vedetäs noin, niin saadaan vähän ekstra läiskaa, otetaan toi takaisin. Au. On vaikeeta päästä just vaikka tää Hashi tai Megasaatana, varsinkin jos on näin hidas alku. Niin me ei päästä mitenkään sinne Hashiin. Megasaatana on vielä chanssi, mut veikkaa, että Hash on done tältä erää. Se vaan riippuu siitä, miten tää peli päättää, että hei, okei, sä haluat Megasaatana, no ole hyvä, siinä on se reitti sinne. Ja siitä reitistä puheen ollen, kyllä kiitos. Kilpi. Sitten me tehdään tällainen temppu. Aloitetaan tämä fightti. Koska nämä fightit voi antaa meille sen, kun me saadaan 2 tällaista avainpeen palasta, me päästään Megasaatana vastaan, joten why not? Plus sitten jos me saadaan 1 avainen palanen, niin meillä on isompi chanssi saada se toinenkin. Ja meillä on hyvä chanssi vielä siihen. Tää varmaan ettei toi liekit ammu mua. Wow. No damage, Gabriel. Aika nice. Joo. Seuraava kerrokseen vaan. Kyllä. Mulla taas saada Death täällä vastaan, koska The Book of Revelations. Curse of the Unknown tarkoittaa, että me ei tiedä meidän HP:ta. It's fine, it's fine, it's fine. Ei mikään paskin. Me ei voida tappaa ennen kuin me tapataan tämän ilkki täältä. Noin, ja nyt me voidaan tappaa tämä. Periaatteessa Hushiin on vielä chanssi, mutta en tiedä. Humblein paljon tekee sen, että me saadaan kaikkea tuplana. Sen takia mä sen otin sieltä kaupasta. Sinä me pois. Missä täällä on? Oh no! Skeleton kiina. Joo, enpä tiedä, me tehdäänkö sille mitään, mutta onks tuolta innitrokkeja? Ei. Se on taas joku nilkki, mikä työntää näitä poispäin itestään. Aamuja. Voiko kuolla? Miten ois? Tiedätkö mitä kuoleminen on? Kiitos! Se on just tota ihteään. Meillä on tavaraa sen verran, että jees. Me mitään varoittaa tää chaini koskin noihin pommikiviin, koska se satuttaa. Voidaan tehdä tälle henkilölle pränkki. Lol. Voitko kuolla? Kiitos. Ei sinne tarvi mennä. Sieltäkin sieltä voisi saada kapiesineitä, mutta apua. Mornings. Tuos toi. Sitten tähän vai rivissä kaikki pois. Tässä mä en ota tuota batteria vielä, koska voitko nyt vittu kuolla? Kiitos. Popataan toi ja. Mä en tiedä, onks meillä jo tapissa noin HP, mutta ihan sama. Okei. Okay. Bossi, se on olettaisit, se on Death. Koska me ollaan käytetty Book of Revelationia tässä kerroksessa. Sehän on Death. Ei käyttänyt yhtään shaittia, mikä on hyvä. Wow.
Joku blokat itse noita sun nilkeilläs. Hushi! Kuole. Nyt, please, anna mulle tämä Angel ruumi. Miten ois, boy? Ei, se ei oo mitään, selvä. Tarvitaan yksi Angel ruumi, että me päästään Megasaitana vastaan. Niinku, yksi vaan. Ja meillä on enää yksi Angel ruumi tulossa, ellei me saada jokeria. Joten, gotta make it count. Tää on vaan pelistä kiinni tällä kertaa. Okei, meillä on Max Capissa noissa Spirit Heartissa. En tiedä, ollaanko oltu hetki, mutta sen piti jakautua kahtia, niin kun oot tosissas. Hush on mennyt jo, se on GG. Sinne ei ole mitään chanssiä enää päästä. Mega Satan on nyt se tavoite. Siinä ei ole aikarajaa, mutta se on vaan vaikea saada se keino sinne. Ja me ollaan nyt puolessa välissä sitä reissua. Me tarvitaan vaan yksi Angel Roomi, että me sinne päästään. Tai sitten se kortti, ihan sama kumpi. Tai Dad's Key. Kolme keinoa päästä tällä hetkellä. Dad's Key voi tulla chestissä vastaan. Tai Secret Roomissa, voi olla vaikka jossain random Secret Roomissa. Tästä me saadaan Petrorune ja me arvotaan toi joku itemi sitten ja siitä tulee Dad's Key. Petro on aika kova sinne chesti. Speed up. No, why not? Cube of Meat vetää siellä, tai Meat Boyhan toi on. Ei tota voida ottaa, minä vaan eteenpäin. Oh god. Musta tuntuu, että kohta voidaan ottaa se. Noin. Sinä me down. Book of Revelation käytössä. Tolle me ei voida tehdä mitään. Tai voitais me tehdä jotain, mutta en jaksa. Me kimppuu, boy! Super Meat Boy! Ai. Saa rata tuossa yksi sydän sieltä. Fucking lumps. Näin. Eikä tarvikkaan käydä hakee sitä. Moi pojat. Tuhotaan vaan tää läjä paskaa tästä eestä. Ihan sama. Tuhotaan läjä paskaa, että poistutaan ampuun läjä paskaa. Nyt meta. Ja näin. Pommeja, kiitos. Vahahahahaa, vaan sullekin. Aha, secret room. Okay. Nyt osa aika moni äsplut, sieltä tulee kuin itemi. Eipä tää kuvittu vihollisia. Me voidaan kävellä vaan pois, näin. Silmä. Se regeneroituu. Wow. Siellä. Voi jumalauta. Kuole nyt. Kortti on High Priestess. Opataan tämä. It Lives kuitenkin fightti tulossa, sen tietää jo etukäteen, koska toinen wumbikerros. Tein osumaa kärpäsestä. Why not? Voi perkele! Nyt ollaan enää mayhemi taas! Is this how I die? Kun on kaikki champion vihollisia melkein. Tää on nopeampia kuin normit nää keltaiset täällä. No näkyy. Stop!
Tätä kilpi tekee, niin se vissi tekee sen, että se blokkaa noita luoteja, ainakin osittain pitäisi blokkia. Koska nähdään se toimivan, mutta... Katellaan. Nyt Livsissään se on hyvä testata, tai Isaacissa. Tai mikä se itenis, hyvä siellä vasta testatas. Rahaa tulee, jolla me mitään en tee, ellei saada toi... Toi. Money equals power. Kaksi korttia on hyvä juttu. The world. Ja the sun. Wow. No ollaan menossa oikeaan suuntaan. Kerrankin. Loki. Loki saa selkää. Lopeta se teleporttaminen, please. Oh god. Woohoo! No otin damakea, perkele. Ootin, että säästin kouttamatta damakea, mutta... Helvetin vaikeeta on taas elämä. Mä se spawnaa uudestaan, voi perkele. Tehäs tällainen temppu, otetaan tuossa sydän ja otetaan täältä toinen sydän näin ja sit mennään It Livesiin. Nyt tarvitaan se Devil Deali vaan tästä näin, miten ois peli. Ei Devil Deali, kun Angel Deali. Otin damakea, se ei ole hyvä juttu. Mun silmät menis vaan helvettiin mun elämästä. Haluan olla sokea. Testataan nyt, tai mä en halua testata. Jos vahingossa ei testata, niin sit se on fine. Meat Boyskin voisit mennä tekemään damakea, mutta se vaan seisoo paikalla. Chubby. Okei. Okay. Voi perkele. Jos. Hyvä Meat Boy, seisoo just siinä. Mä pyörin ympyrää. Näin. Angel Deal. Halleluja! Kiitos. Se alkoi itestä, mä olisin laittanut pommia maahan mun mielestä. Ties peli, että ai. Sä haluut tapella sitä vastaan. Näin. Yes! Pojat, me mennään mega satana vastaan tänään. Jos me päästään chestiin asti. Se on vaan se kysymys. Toivottavasti päästä. Nyt kun siitä mennyt alas, niin olisi vituttanut. Eli Isaac ja sitten vaan mega saatana. Perfect. Kyllä haluan tämän auki. Tulee pommeja sen verran, niin kaboom. Rahaa on sille, me ei kahvin tehdä mitään. Greedit pois. Onko toinen kuolla? En halunnut tuhota tuota fistulaa vielä ennen näitä Greedejä, mutta se on menoa nyt. Greed on vieläkin elossa, tosissas. Ja toinen Steam Sale. Ja tää on helppo huone. Näitä lisää peli. Miten ois? Tiedät sä oot, mä menin mega satana vastaan, niin... Kortti on, joo se on sun. Näinkin pudottaa meille kortin. Nyt jos nyt ne pudottaa sen yhden kortin, mikä mä tarvii, niin... Mornings. Miksi toi Meat Boy voi toimia sellaan, että ne agroo myös siihen, samalla kuin toi Escape Bolt. Ehkä se olisi liian OP silloin. Niin vaikea saada vittu kasaan. Niin. Hermit kauppaan. Kauppaa ei enää tässä kerroksessa ole, joten Sun hiilaa meet, joten pidetään se nyt mukana. Plus me saadaan kohta Revelations. Checki. Akseltia resource menia. Fuck ja jumi. Bullshit. Hmm.
Diileistä me ei tarvitse enää välittää. Me saatiin se, mitä me halutaan. Meidän pitää vaan pärjätä sitä Mega-satanaa vastaan sitten. Se on, se on niinku se ongelma. Kaksi Lokia. Takainen spawnat fucking munapäitä tänne. Voisin pommittaa itteni ulos täältä, mutta nää. Mä en muista, mitä toi Scapular tekee. Antaako se meille Spirit Hearteja vai... What? You feel blessed. Oli se description. Wow, tää meidän bounce back muuttaa näitten pommiflyjienkin tota, lentorataa. Niin kun me voidaan tehdä sitä ne vaan muualle. Loki kuolee. Käpis jotain. Kyllä. Okei. Okay. Ai. Me päästäis tosta muuten chest... Eiku ei päästä. Päästäks me tosta chestiin suoraan? Mä en tiiä. Näyttää, että me mentäis katedraaliin. Viekö me chestiin? Tarvitaanko me täällä mitään? Musta tuntuu, että ei. Mä oon ton. Mitä tapahtuu, jos me mennään tohon? Kokeillaan. Meneekö me chestiin? Miskin mä ottiin aitsen kokonaan. Perfect. Yes. Here we go. Proptosis, kyllä. Infamy, kyllä. Trail of Tears, no joo. Ollaanko me ready? Tuntuu, että me ollaan ready. Mennään testaa Mega-saatana, voi pojat. Tästä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi tapellut tätä vastaan. Mä oon Afterburners kertaakaan saanut tätä vielä hengiltä, joten... This is the dream. Me ollaan Horror Pebblon Stateissä. Wow. Yksi käsi down. Tästä tulla kohtaas wave vihollisia. Näin. Saataan pää pois. Noin. Kataan nää horsemanit. Tomini on dead. Pestilensi vaan. Me ei osata lentää, se on vaan ongelma tässä näin. Sitten tulee tällaisia creep vihollisia. Death ekana. Koska sen sightit. One shot taas sen sightit kyllä, joten it's fine. Ai, käytän tuonne, että saadaan HP täyteen. Fucking enemy slowdown. Cube of meat voi mennä sinne kimppuun kanssa. War on got dead. Sit uusi roundi, boys. Mä en tiedä, onko se muuttanut tätä fightia tai jotain, mutta... Mä en muista tätä ulkoa, mikä, missä järjestyksessä nää tulee, vai milloin se tekee noin iskut. Sitten, Super Envy. Ja pitäis olla ongelma tässä näin, kun tuhotaan unelmia. Näin, Super Envy on dead aika lailla. Sunkartti meitä ei hyödytä kauheammin tässä vaiheessa, koska tota... Ai vittu, toi jättää kriippiä maahan toi fucking last. No. No ok, ei haittaa. Johan on lössiä taas täällä. Hyvä, ne kuoli. Super greedy enää. Sitten taas jatkuu homma. Apua. Mä en tiedä miten noin menee toi järjestys, mutta... Apua, se tuli losti. Normilasti. Selvä. Sitten tulee enkeli. Ai perkele. Nyt ei pidä enää osumaa. Pitkä fight tää vitun tappelu. Se kuoli. Tulee toinen enkeli. Jöp. Saadaan osuttua. Kuoli nyt please. Ei vittu. Tää pelottaa, että mä kuolen tässä fightissa vielä, koska tää fight ei ole läheskään vielä ohi.
Mene siihen tokaa stagea. Miten ois? Toka stagea. Mene tokaa stagea. Okei. Tuli klattoni. Perkele käveli suoraan siihen. Yes, okei, okay, toka face. Heat. Sit vaan tämä pois alta. Tää vaan väistellä. Täällä dodge game on point. Perkele. Viis osumaa, niin me ollaan dead. Salkan ottaa damage vastaan kanssa. Perkele, ku... Kuole nyt, jumalauta! Kuole! Kuole! Yes! Wow. Me tehtiin se, oho. Huh. Mä en yhtään olettanut, että mä saisin tässä runissa vittu mega saatana done. Ja Eevillä vielä. Wow. Meillä kävi säkä. Oho. Semmonen endingi. Me unulkettiin Lil Baby. Nice. Eevon eka, millä me saatiin se done. Jehee, nää hashille. Eli puuttuu Essaysilla, Mega Satan ja Eevillä hash. Wow. Joo, toivottavasti piditte. Jättäkää tykkäystä, kommenttia, subatkaa, kertokaa mitä haluatte nähdä ensi kerralla, kun vedän tässä näin. Vedänkö normiruneja vai vedänkö kriidejä ja niin poispäin. Basic thing. Mut joo, nähdään ensi kerralla, nähdään ensi viikolla. Minä olen Jelpe, kuten aina. Viettäkää hyvä loppupäivä. Se on. Moikka moi.